Moikka! Mun nimi on Nuppu. Mä oon joogaopettaja ja tuun ohjaamaan täällä Fiiliksellä lasten joogakurssin. Tää on 3-6-vuotiaille suunnattu ihana koko syksyn kokonaisuus. Tää lasten joogakurssi sisältää monenlaisia tehtäviä. Meillä on semmonen joogasatu, tutkimusmatkailua liikkeen ja leikin parissa. Tärkeää tällä lasten joogakurssilla on suoritusvapaus ja semmonen oman ihanan itsensä äärelle pysähtyminen ja liikkuminen itsensä ja muiden kanssa. Jos mietit vielä, että onko sun lapsi liian nuori osallistumaan, niin sun on mahdollista tulla myös itse mukaan kurssille, mutta vanhempien ei ole välttämätöntä olla paikalla. Tällä kurssilla tulee olemaan mukana myös mun 4-vuotias jalopoikani, ja me odotetaan molemmat innolla, että päästään joogaamaan yhdessä teidän kanssa. Meillä on mahtava porukka ilmoittautuneita, mutta vielä tarvittaisiin vähän lisää, että saadaan kurssi toteutumaan. Joten jos on mitään kysymyksiä, laittakaa rohkeasti tänne päin, vastaan mielelläni. Olisi ihana nähdä teidän perheen pienimpiä täällä lasten joogakurssilla tiistaisin Fiiliksellä.